Hämeenkoski on yli 2000 ihmisen energinen kylä, jonka keskellä, eli sydämessä me juuri olemme. Tuossa on alanmesta Hämeenkoski, sieltä saa hyvin hyvää palvelua. Siinä on myös matkahuolto nykyään. Sitten meillä on täällä apteekki. Sitten meillä löytyy tuolta kirjastoa. Siellä on myös yleispalvelu, siellä pystyy tekemään jonkinlaista juttua. Sitten meillä on pizza ja kebab. Ja tuolla on Hämeenkosken ylpeysseurala. Sekä meillä on tässä, kuten näemme, sale, mistä saa päivittäiset ruokaostokset ostettua. Kaiken tämän lisäksi löytyy myös Sinin hius, parturi-kampaamo ja ystävän kulma, missä ihmiset käyvät morjastamassa toisiaan. Elikkä tässä löytyy kukka- ja kahvitupa Daalia. Siellä voit käydä kahvilla ja ostamassa kukkia. Hämeenkoskella on myös paljon nähtävyyksiä, kuten tämä Ernst Ruben Laakuksen patsas. Hän oli kenraali majuri panssarivaunukomppaniassa. Kuten huomaatte tuon Laakuksen tuolla, se on hänen panssarivaunustaan. Lisäksi Hämeenkoskella on Hankalan pellavaloukku sekä Paasikiven patsas Uljalan kylässä sekä Linnakallio. Tässä on Teurajoki kaikissa upeudessaan. Kosken kuohut virtaavat siinä. Lisäksi Hämeenkoskella on paljon liikuntamahdollisuuksia. Tämä purrata on yksi niistä. Se on 1,2 kilometriä ja on todella hyvä paikka liikkua. Sen lisäksi meillä Hämeenkoskella on myös urheilukenttä, jossa voit pelata muun muassa jalkapalloa. Lisäksi meillä on juuri vasta valmistunut skeittipuisto, jossa nuoret käyvät skeittaamassa, joten tervetuloa skeittaamaan. Lisäksi Hämeenkoskella on hyvät uimavedet tässä Valkjärvellä sekä tuolla Lanolla. Talvellahan tässä pystyy hiihtämään. Yleensä ulottuu tuolta järven toiselta puolelta toiselle puolelle hiihtolatu. Myös pystyt hiihtämään siellä urheilukentällä. Muita liikuntamahdollisuuksia Hämeenkoskella on tämä on rantalentopallokenttä sekä uusi liikuntahalli Hämeenkoskella, jossa voit pelata salibändiä, koripalloa sekä kaikkea muita sisäurheilulajeja. Joten tervetuloa tähän pikkukyläämme. Energiseen sellaiseen. Varsinkin kesällä ja talvella myös on upeat ulkoilumahdollisuudet. Joten tule tutustumaan.